No niin, mulla on tämmönen lirekuussarjan pistorasia hässäkkä. Tää on 014 sarjaa, tää on tän vuoden mallia ja toi on 5 vuotta vanhaa. Täällä maalataan, niin tarvii saada nää saman väriseksi, eli valkoiseksi, kun nää seinät tulee. Ja nytten tee se itse sähkömies. Patse lähtee hommaileen. Tässä täytyy vähän hommailla. Täällä on tämmönen mutteri, se on tärkeä, koska tässä uudessa se on eri lain. Heitetään se tohon. Sitten avataan täältä paketti. Otetaan tuolla vaikka toi pois. Noin. Ja tää tuodaan sinne ensin tilalle. Tästä avataan tällään. Näin. Tuosta päin. Otas noin päin. Se on noin. Mä oon tuolta ottanut jo virrat pois. Mutta tää on mielenkiintoinen. Tässä joutuu vähän räpeltään. Tää on tämmöstä eristettyä mallia. Tässä meillähän nämä eivät ole sillain eristettyjä. Tämä on ihan Suomen tyyliin tämä uusi, mutta tuota runkoa nyt vittin vaihdella muutama pistorasian takia. Niin tosta sitten irrotetaan tämä tästä näin. Tulikohan se sieltä jo? Hyvä. Nytten näette, kun näitä vertaa. Täällä ei ole mitään eristeitä, mutta täällä sitten on. Ja tää on tälläin paksumpi. Mutta tästä pitää nyt saada tämmönen. Siinä tarvitaan vähän väkivaltaa. Ruuvimesselillä väkivaltaa. Täältä lampaalta kuvaa. Näkee, työnnetään tonne väliin tuo. No niin, tästä poistetaan nämä peräosat. Työnnetään tänne. Otapa tuosta kuvaa tuonne väliin. Ja tuommoinen ronski. Pitäisi saada vähän tuohon poveria. Tollaan se lähti sitten paskaksi. Sitten kun vertaa tuohon, niin noikin on jotain ihme juttuja. Mä otan nekin pois, ettei ne ole siellä tiellä. Nehän lähtee tälläin. Näin, otetaan ne pois. Niin, jatketaan näitä tämmösiä näitten tappejen rikkomista. Nythän ne on mukavasti rikki. Sitten tossa on tommonen töttörö. Tässä ei ole, niin tonkin mä vaan kiskasen tosta tollaan. Tosta noin, niinku tosta pois edestä. Noin, se lähti. Ja sitten mulla on täällä se ruuvi. Tää nimittäin, tää ruuvi ei käy, niin tänne täytyy tää alkuperäinen ruuvi pistää. Ja tossa saa olla sitten eristettä toi maalarin teippivarmuuden välttämiseksi. Itse asiassa, miksei se mene sitä läpi? No, kierritetään tuon ympärille. Noissa ei ole noissa vanhoissa minkäännäköistä eristettä, mutta mä nyt heitin ton muodon vuoksi. Sitten törkätään se tuonne noin paikalleen. Ja niin kiinnitetään, niin sinnehän se heilahti. Aikaahan tässä ei mennyt kuin muutama minuutti. Näin me saatiin nyt sitten tämän vuoden mallinen juttu tuohon demonstroitua paikalleen, kun näitä vanhoja ei enää ollut tuolla myymälässä, että tämmönen oli tää tee se itse sähkömiehen oppi tänään.